Eli varusmiessoittokunta on tänä keväänä siirtynyt harjoittelemaan virtuaalitodellisuuteen tällaisten uusien VR-lasien kautta. Tämä VR-lasien kanssa harjoittelu on ihan uutta mulle. Mä ootin kovasti, että olisi päässyt tavallisiin soittoharjoituksiin täällä soittokunnassa. Ja kyllähän tämä tuntui aluksi tosi kummalliselta. Mutta nyt me ollaan kuitenkin sopeuduttu tähän uuteen harjoittelutyyliin tosi hyvin ja treenit sujuu ihan normaalisti. Tämä VR-maailmassa harjoittelu on ollut tosi siistiä. Meillä on yllättävän vähän ongelmia tekniikan kanssa ja tuntuu kuulisi ihan oikeasti soittamassa muiden kanssa, vaikka ollaankin eri huoneissa. Okei, sello vähän hiljempaa Pertassa. Kaksi tahtia ennen Perttaa ja lähtee. Lähitulevaisuudessa meillä on suunnitteilla laajentaa etäharjoitusmahdollisuutta isompiin kokoonpanoihin sekä täysimittaisen konsertin järjestäminen VR-maailmassa. Pysykää kuulolla.